Jää tiipas, elä valehteli. Me ollaan täällä vaalikiertueella vähän vaan. Voi että. Onko teillä oikein? Minä, oikea puolue teillä. No me ollaan aika punaisia, vasemmistoa ollaan. Niin minäkin. No niin. On. Mukava tavata. Kuis myös teitä. Ja kaikki hernekeittoja jätti valitettavasti jo Kuusamossa, että sitä ei ole enää mukaan. On sitä kaupassa? On. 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 Niin. On, on kaupassa, tässä on. Mun pitäisi varmaan tuolla jo löytyy joku yleisövessa, mitä käy. En halua alkaa pihalle pissimään, kun näin kirkas aurinko paistaa. Mm. Mutta... Kiitos! Heinosen Paavo. Terve. Minun sama kuin Eno. Minun on Karevi Kuisma. Kuisma. Heinonen Paavo. Kuisma on myös etunimi. Se voi olla molemmat. Niinpä etkä. Mm. Maybe. Enpä tietäis sen. Hei, mutta pitää päästä pissalle. 59 59 59 59 59 59